No Pekka, anna kommentti. 5-3 päätyi peli. Peli oli, lähdettiin tasatilanteessa 3-3, mutta Kanada teki johto osumaan, josta se ei halunnut luopua, ja sitten se pääsi väkisin Harri Säteen maalilla. Mutta olihan Suomellakin, mutta ne oli se Kanadan maali torju, että tällainen, ja viimeisen maali sitten tehtiin tyhjiä, kun Jukka on vetänyt Harri Säteen, tai kuka se sitten oli sanoi, että nyt on 6 pelaajaa pitää olla kentällä, että siihen malliin. Mm-hmm. Niin. Että tällaista. Kyllä, oli minustakin. Ja Kanada on kova maa. Niin. Niin oli. Täällä on tämmönen rover. Käpeli. Niin. Mutta kyllä Suomi on kyllä parhaat hetket ekaserassa. Niin oli. Suomella oli parhaat hetket. Ja Jesse Puljärvi oli Suomen paras pelaaja. Niin. Aivan. Teemu, mitä ulkona näkyy? Ei näköjään mitään. Mitä siellä näkyy? Näkyykö siellä tiukka takapuolia? Ai, ai minä luulen, että siellä katsot tiukka takapuoli siihen. Älä siihen nyt oma kommenttiin. Ihan kakkapeli. Ihan surkee peli. Ei voi. Suomi meni johtoon, mutta... Ja vähän teki, olisi pitää tehdä enemmän maalia. Ihan kakkapeli. Ihan suomeksi sanottu ihan paskapeli. Näin, jos minä saan ihan näin suoraan, se on ihan paskapeli. Paskapeli. Joo, Juttakin on samaa mieltä, tämä paskapeli. Pittupeli. Ihan persettä. Ihan pyllystä peliä. Ei tämä vielä, eihän tämä ole alkusarja, että ei tämä vielä ole se kohtalopeli, että onhan vielä... Maanantaina ja onko se tiistaina? Joo. Ratsee viimeinen. Tanska ja Sveitsi. Sitten katsotaan, onko Ruotsi sitten vastassa. Katsotaan sitten, etten siihen malliin. Näinhän se on. Että näin. Lopetetaanko tämä pelipöä? Eikö tämä on semmoinen? Joo.